liikastaista maajoukkueesta Jenna Saario ja Julia Saarinen. Ja turkulaismaalivahti Maria Viitama Ollilainen. Laina laittaa pallon enemmän kitaraa kädessään pitämään tottunut herra Juha Torvinen. Ei auta Torvisen minkäänkään, Viitahan nollaa tämänkin kahdella laukoja Sanna Juntunen. Seuraava tamperelainen Saana Kujala. Laukoja on vuoden turkulainen 2019 Laura Satamo. Ei mahda mitään. Ei mahda mitään. Tamperelaiset ottaa pallo heti aloituksesta ja siellä on Joona Rantala pallon kanssa tekemässä taikoja. Keskitystä ja aivan ei yllätä. Oi, tippuuko pikku välistä? Mitä? Tippuuko välistä? Oi! Kohtaan yksi on. Aivan ei. En tiedä, joku muu. Siis mistä sä niin on? Ja tamperelaiset siirtyvät 1-0 johtoon. Maalintekijänä Saana Kujala. Ja tamperelaisten maalilauluna yhdelle joukkueen jäsenistä hyvinkin tuttu biisi Urheiluhullu. Se on sun vanha tyyppi. Se on sun vanha tyyppi. Oi vaan, Rantala pisti kaupan ihan. Ja pikku kakkosen tuottaja Jyrki Larsson vie kotijoukkue Tampereen 2-0 johtoon. Joona Rantala tarjoaa pikku herkkuun sinne takatolpalle ja Jyrki ei tästä erehdy.
Maalintilin aukeaa Jennasaari ja paikkaa pallon ylähirteen. Oli nälkä on maralla, mutta vielä ei aina rukkoa. Torvinen laittaa roppaa liikoon. Kelpaa eläkepäivillä laittaa, kun ne varten muista lavalle. Koskela tarjoaa, Rantala upottaa tilanne. Tampere 3, Turku 0. Oho. Ei tostakaan laittanut vielä joku... Joku kaatuu kohta. Ai jaa. Kyllä me... Sä tää tosi vitolla. Kansliapäällikkö virittää viivasta. Ihan pikkulämäri. Mestari Tampelle kumottaa pallon etukulmasta sisään. Tilanne Tampere 4, Turku 0. Rakentaa loistavaa maalipaikkaa, mutta vielä ei aivan uppoa ja aukea maalitili. Niin mä en näe niitä maaleja. Turkulaisen salibändin superpari Saariolainen avaa turkulaisten maalitille. Jennasaari uittaa Julia Saarisen kaffekioskille ja maalilauluna turkulaisten oma poika Robin ja Bukka. Ja ensimmäistä erää on jäljellä 1 minuutti.
ensimmäinen erä on päättynyt. Ensimmäisen erä. Tämä tuli niin hyvä aika. Oi. Ollaan tosiaan hereillä kentän laidalla. Pallo lentää yllättävän nopeasti, vaikka se onkin vanha pesäpalloilija, joka se ampuu. Aivan ei pormestarilla niitä kädet viimeistele. Ei riitä turkulaiskaksikolla Julia Saarista vastaan tällä kertaa. Siellä joukkuekaverukset keskenään rehdisti vääntää kulmassa. Ja lisää. Tuomari antaa poikien kyllä pelata aika riippahasti, ei paljon pilli turhista soi. Hieman röpöttää Salon syöttö, ei toos kauan timeri aivan perille ja siellä kaiken näköisiä silityksiä kentällä. Jyrki on aivan ihmeissään kentällä, mutta sen jälkeen pormestari Nurminen toimittaa Maali Perhosen maalille, se yllättää turkulaisvahtiviivalla ja Tampere siirtyy 5-1 johtoon. Ja puolet toisesta edestä on tällä hetkellä pelattu. Tampere tosiaan johtaa 4 maalilla. Turkulaisten täytyy pikkuhiljaa alkaa virittelemään jonkinnäköistä loppukirjaa.
sieltä Emeli Koukin nälkäisesti hakee etuinakulmaa, mutta ei aivan yllätä Julia Saarista. Ja Torvinen laittaa taas roppaalikoon. Sen jälkeen Emeli Kouki käy naputtamassa pallon takatolvalta reppuun. Turku paintaa 5-2. Ana kokeilee aivan meidän turkulaisesta pallokunnenkin yli. Ei pallopompi turkulaisten kannalta suotuisasti maaliin. Tampere siirtyy 6-2 johtoon. And the cat with the bass and drum going around like bum bum bum. Ai, kun tamperelaiset herkuttelee, mutta aivan ei Peltola viimeisten suuntaan maalia kohti. Bum bum bum. Let's move it, I'm moving. I like your style and everything. I was wrong, you're so rapper. You're not bad to keep that snapper. I was 16, trying to be around, and then I had to go down. We up in the dark and I can swing. Ei suostu rantaa ampuun, ei sitten millään, vaikka Peltola kuinka tarjoaa herkkua lapaa, ei vieläkään. Miksei Rantala mennyt yhtä kovaa kulmaan kansliapäällikköä vastaan kuin Lainetta vastaan? Reilu minuutti jäljellä vielä ottanut toista erää. Laitetaan vähän kättä yhteen molemmille joukkueille. Vieläkään ei Joona Rantala on suostu alkuun ja lähtee vaihtoon, pakoilee vastuuta. Turkulaisten aika 5 sekuntia jäljellä ottanut toista erää. Katsotaan kuinka käy. Aurinkokin rupeaa sopivasti viimeisellä minuutilla vielä helliin kautta sokaiseen pelaaja. Ei suostu Rantala vieläkään ampuu, vaikka maali ammottaa tyhjyyttään edessä. No nyt menee jo vähän leikittelyt sitten siellä veljekset omassa päässä pallottelee. 20 sekuntia jäljellä ottelut viimeistä erää. Turku laittaa pallon vielä viime sekunneilla maaliin. Kaventaa pelin 6-3. Päättyy tää peli päättyi 6-3, eli yhteismaalit Tampereelle 7-4. Ja se vielä ne, jotka ei rankkaria ampunut, ampuu nyt rankkarit sitten, joten turkulaisilla vielä mahdollisuus nousta yhteismaaleissa tasoihin tai jopa ohi.
Turku. Eemeli laittaa pallon kyllä viileästi verkon perukoille, Stormi pystyy. Mahdollisesti eräällä toisellakin estraadilla joulukuussa Tampereella pelaava Mikko Salo. Pikkuhassuttelun jälkeen vie pallon pieneen kulmaan ja suupottaa pallon ohi turkulaisvahti Viitala. Mikä on? Turkulaiset kaivaa tankotanssitaituruutta estraadille, mutta se ei tällä kertaa tuota tulosta, vaan Julia Sara. Jokusen maalin urallaan toisen lajin parissa tehnyt Jukka Peltola. Peltola hassuttaa, mutta aivan ei yllätä Viitalaa, pallo osuu ylärimaan. Ilja Salma Koskelainen turkulaisista estraadilla. Aivan ei onnistu yllättämään Julia Saarista Tamperelaista. Ja välissä viitynyt sinne hyökkäävä Venä Moskala. Aivan ei onnistu yllättämään Maria Viitala turkulaisen konttien välissä Moskala vaan. Aivan kansliapäällikkö Tuomas Heikkinen turkulaisista estraadilla. Ei onnistu kansliapäällikkökään huijaamaan Julia Saarista Tamperelaista maalin suulla. Annetaan Aralle vähän kättäydykseen. Arttu. Aivan ei onnistu Aran yllättämään maalivahti Viitalaa tuoppien välissä. Reetalle kanssa kättä yhteen katsomossa. Onnistuu viemään Saarissa jo osittain kahville, mutta ei onnistu. Ihan taitava poika Joona Rantala. Erotuomari katsoo todella tarkasti, että nyt noudatetaan lajin sääntöjä. Ei riitä Joona Rantalan kärkiin. Seuraavaksi otetaan vielä joukkuekuvat. Tulkaa joukkue tänne katsomoiden eteen kasaan, niin otetaan yleisö mukaan näihin kuviin. Sen jälkeen kun on joukkuekuvat otettu, niin sieltä katsomosta saa lehtereiltä laskeutua, mikäli uskaltaa, niin tervehtimään, pyytämään nimmareita, ottamaan yhteyttä.